Ei kannata. Jos ei ole mitään muuta motivaatiota yrittämiseen kuin rahaa, niin se on täysin väärä. Ja jos on niin kuin puristaa mailaa kovaa ja miettii vaan, että mun on pakko tehdä fyrkkaa ja vähän niin kuin Antti Tuisku laulaa, niin se ei tule onnistumaan. Oikeasti pitää miettiä, että mitä lisäarvoa voi löydä firmoille, ihmisille, mitä ihmisten elämää ylipäätään, elämänlaatua parannetaan ja sitten lähtee yrittämään. Et jos tuntuu pakolta, niin kannattaa tehdä jotain ihan muuta. Yrittäjyys on kokenut renessanssi. Jos mietitään 70-lukua ja Agitpropin aikoja, niin yrittäjyys oli niin kuin synti. Noin 10-15 vuotta sitten niin yksi nuori sadasta halusi yrittäjäksi. Nyt se on 15-20. Nyt on niin kuin buumi päällä. Ja kun tulee joku buumi, niin aina tulee ihmisiä, jotka haluaa olla mukana vaan buumissa, vaikka ne ei halua oikeasti sitä asiaa. Yrittäminen on raaka laji ja siinä ei kaikki pärjää. Ja mun mielestä niin kuin, ei pitäisi niin kuin liikaa myydä yrittäjyyttä ihmisille. Et niin kuin, eihän se ole hyvä, että kaikki on yrittäjä, koska jonkun pitää olla yrittäjällä töissäkin. Jos lähtee yrittäjyyteen, niin siinä on kaksi asiaa. Pitää olla niin kuin enter strategia, eli miksi lähtee yrittäjäksi ja miksi haluaa, onko intohimoa ja muuta. Mutta pitää olla myös exit strategia. Se, että jos yrittäjyys ei kannata, sä saat alle minimitoimeentuloa, mutta joudut tekemään tupla pitkää päivää esimerkiksi, niin silloin kannattaa poistua yrittäjyydestä. Tehdä jotakin muuta, jo menee jollekin muualle töihin. Ei myy, ja se on yksi hyvä syy. Maailma on täynnä hyviä tuotteita, ja hyvät tuotteet kilpailee keskenään. Et jos joku sanoo, että mun firma on best kept secret, eli parhaiten piilossa ollut salaisuus, niin se vaan tarkoittaa, että firma on laiminlyönyt myynnin, markkinoin ja pari muuta asiaa. Hyviä tuotteita on hirveä määrä, ja ne hyvät tuotteet, jotka osaa tehdä myynnin, markkinoin ja muut asiat siinä ympärillä, ne myy. No se on niin kuin, että olisiko se tuskana kokemus vai ihana kokemus, en mä voi vielä sitä sanoa. Mutta siis, että Leijonaluolassa oli aika paljon yrityksiä, jotka ei ollut vielä yrityksiä, jotka oli pelkkiä ideoita. Jossa sanottiin, että tämä kolmen kalvon esitys on 1 000 000 euroa ja ihminen ei ole tehnyt ikinä mitään relevanttia, hän ei ole ikinä menestynyt missään. Ja sitten hän tulee niin kuin epärealistisilla odotuksilla. Niin, semmoinen on sijoituskelpoinen. Jävla Sauce Puulaak, joka tekee maustekastikkeita, tosi hyvin lähtenyt liikenteeseen. Loistavat tuotteet, hieno yrittäjä, pää on auki, mä toivon siitä suuria. Mutta sitten vastaavassa esimerkiksi Juprit, joka tekee pikatulkkauksia, ne on todella hyvin lähtenyt kanssa eteenpäin. Et kyllä, siitä on tehty sijoituksia ja ne on mennyt eteenpäin.